Ja nyt on tämä näpyttely sitten. Nyt en lupa kyllä mitään hirveitä. Kun nyt katellaan paljonko paras saa, niin sitten pannaan sitä. Tyttöjä rupes naurattaa, hei, huomaatko? Taija purskahti oikein nauruun, kun sait vaan 12. Vahinko, hei, kun sä paineet, kuule ennen kuin edes valot syttyy. Ei, niin enhän mä painu. Sä laitat pari ennakkoa. Niin hirveen kiire, että tuota... Ei malttanut odotella. 15. Se on aivan eri luokkaa kuin nämä muut. Älä mene pois. Sinä nimittäin voitit tämän ydinvoimasta. Taija saa enemmän kuin me kaikki muut yhteensä. Joo. Paljonko vetos? Mä lupaan 40. Oot kyllä aika hakanaista. Olen minä hirveän hyvä, en mä sitä halua. Mitenkä itseäni haluan mollota tässä vaiheessa. Mutta noin 40 ota, riski tai et. Nyt enempää mä en. Noita monta 2 tuntia. 2 tuntia vaan. No 41. 2 tuntia. 42. Se pitää 5 tuntia alkaa, kun nousee. Okei, no 42. Mä lupaan 2 tunnin vetoa. Pertti on Taijan manageri. Joo, niin ole. Joo. Niin perheeksi, no niin. Se on ihan siinä rajoilla aina, että onko se tuota 40 vai eikö. Nyt ei ollut. Ja se on 2000 markkaa. Kiitos. Kato, 4 tonnia. Olisi tehnyt hyvää varmaan. Joo. Alkani aku räjäyttää taas vaikka mitä. No näin. Mulla on niin tuota jäykät piskat. Yli 20 pitää saada muista. Okay. Aika alkaa. Nyt. Kun mies sai harjoituksessa vaan 5. Aivan. Niin sitten se tulee tänne paineen alla, hei. Kilpailemaan ja tekee 18. Ja Taija. Aika alkaa nyt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37 luultavasti. Tytöt, joo. Tytöt on kyllä. Pitkät kaulat. Sanotaan näin, että tytöt näissä notkeuslajeissa. Aika alkaa nyt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 23. Kyllä. Ei saa vauhtia. Niin meni. No nyt on kyllä. Onko pakko? Nyt. Siis, mä lupaan sen yhden. Että sieltä varmasti löytyy niinku yksi. Mä lupaan sen yhden. Juu. Mene vähän etemästä, osu pöytään. Aika alkaa nyt. 1, 2, 3. No 2 on jo, näettekö? 2 on jo. Ja 3. Ja nyt jo 3kin ihan reippaasti. Ja 4, 5, 6, 7. Hyvä. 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 Sä et siis 27. Joo. Mä lupaan yhden enemmän kuin sinä 28. Paljonko on veto? Tonne. 4. No sitten mä lupaan kuulla 20, jos olet 4 tonnia. Joo. No, silloinhan tämä peli on ihan tuosta. 29, jos en saa, ei kun sittenkin 28. No ei kun, eihän mä saa 29. Okei, okay. Sanottu, mutta ensi viikolla en enää sorru tähän tyhmyyteen. Laske sinä ääneen. Alkaa mukana. No niin. Aika alkaa nyt! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, ja mahtava tapuoli. 20 kaikki. Kaikilla ajokortti. On. Oli, oli lähtiessä. Ai oli? Oli lähtiessä. Niin, siis oli jo. Niin lähtiessä. Niin ei sitä tiedä, onko enää. Ei tiedä enää. No niin, ja tulee huima tarjous. Minä lupaan 22 viivaa, eli 2 yli vielä sen ylimmäisen, siis noin. Jos joku ottaa 4 tonnin haasteen, niin jos ei ota, niin en tarjoa mitään. Tuleeko 4 tonnin haaste voittajalle? Kyllä. Kaikki kyllä. Ottaa. Kyllä. Oho. Oho. Nyt onko ihan pienellä opinnolla tämmöistä kuviota saa aikaiseksi. Ja 3 viivaa oli sulla. No, mitäs Minna tekee? Perittäminen taksilla eduskuntaan. Käyntiin nyt. Joo, tämä on hyvä hillitympi tyyli. Ehkä tämä on hieman parempi. Nyt! Hei, nyt tämä lippu on jo uutta ennätystä. 1 viiva. Vai onko sinä peräti 2? Täytyy myöntää, että... Voi olla, että mitään kovin paljonhan se nyt ei ollut, mutta ilmaiset näytteet. Okei. Okay.
käyntiin. Nyt! Nyt on taas tämä terävä. Nyt on voittajatyyli. Nyt on voittaja. Nyt! Ai, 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 ai. Ei, Esa! Kuvio tulee. Mäkin arvostan tätä kuvioa. Kolme tuli vaan kuitenkin. No. Ai, eikö loppu? No. Kolme. Hieno taideteos. On siinä taideteoksia, kyllä joo. Joo. Jos nuo pannaan, minun täytyy kertoa teille sellainen mielenkiintoinen juttu, että niin kuin varmaan olette huomanneet, niin Suomessa olemme niin onnellisessa asemassa, että kaikki osaa lukea. Eiks niin? No siitä lähdetään. Joo, mutta oletko koskaan huomannut, että olisi joku ihminen, joka todellakaan ei osaa lukea? Voisi olla aika erikoinen juttu, kun että voitko lukea mulle tässä lehdestä, mitä tässä sanotaan. Kun on siis tämmöinen hyvä pohja meillä kaikilla, että me osaamme lukea, niin nyt on semmoinen kilpailu, että pitää vaan tietää, että mistä se sana alkaa. Ja nyt se sitten alkaa, tämä sanaympyrä. Ja kun tiedätte, painakaa nappia. Ekaksi painelle, että kysytään. Sana tulee nyt. Mä en osaa. No mut hei. Erittäin mielenkiintoista nähdä, jatkuuko tämä sama vielä ensi viikolla, vai oliko tämä todellakin vaan tuuria. Kiitos. Näin on. Ja alkaa jalkapallo, ja nyt täytyy tytöt ikävä kyllä sanoa, että tämä Aku on semmonen jalkapallokoutsi, että valmiina, aika alkaa nyt! Noin se on. Oi, oi, ei kumpikaan. Potki nyt vähän kovempaa. No niin, mitä tämä koutsi muna nyt täällä? Koutsihan muna täällä koko homma nyt. No niin, no nythän se räjähti sitten. Nyt se räjähti. Voi, kattokaa. Koutsi sai vain kyllä nyt Akua harmittaa. Hän munaisi koko joukkueensa maineenkin sinne samalla. Kerta kaikkiaan. Pikkupojat sanoi, että Aku ei se pärjännyt. Että tämäkin oli parempi. No niin, aika alkaa. Nyt! Ei kun sisään syrjällä. Sisään syrjällä ja peruspotkulla. No hei, piti se mennä välistä. No. No peruspotkulla hei. Ja no yksi niin, nuri jo. Keskimmäinen meni, siitä lähtee. No. Ei. Voi kyllä se pitää olla sitten hei. Taija. Siis huono tuurikin, että meni välistä. Oi, hyvä. Hyvä Pertti. Hyvä. Oi, oi, oi. Jes! Ja vielä yksi. Vielä yksi. Ai ai, kun oli keila edessä. Toi. Ai, neljä. Kyllä nyt Pertti Mäkihän ollaan kuule pelottaa. Pelottaa. Niin, kun hän on neljä, saatko sä viisi vai etkö? Joo. Tai neljäkin nopeammin kuin hän. Se yksi aika alkaa. Vahvis. Nyt! Ei kun, kovempi potku. Vähän voi voi ku. Hyvältä näyttää. Miesten laji. Hyvältä näyttää. Nyt kaikki nuriin. Kaikki nuri. Kolme on. Toi hieno. Ei kerkiä enää. Painia voitti jalkapalloa. joo. Ja Pertti, painia Pohjanmaalta, voitti jalkapalloilijan, sait neljä. Jalkapallossa, niin. No nyt tuota, homma on niin, että mä lupaan kaikki viisi. Paljonko veto? No 2 tonnia, mäkin olisin saanut, jos yksi keilo olisi ollut siinä edes 2 tonnia. Ai kentaa. Niin olisi saanut, siis 2 tonnin veto, kun minäkin olisin sen hoitanut pois muuten. Aha, no sitten mä lupaan 6. Sitten suin. Hei, mä käyn nostamassa välillä yhden keilan pystyyn ja tulen potkaisemaan vielä 6 keilan. 2 tonnia. 2 tonnia, no ei ole paljon, mutta hyvä niinkin. Aika alkaa nyt! No niin. No niin, riittikö? Mä tiesin tämän. Kuule, siihen ei muuta monta sekuntia mennyt. Taputtakaa! On kyllä hyvä. Se on. No niin, näinkin voi käydä. Ja tämän kohtuullisen jalkapallotulokseni päälle minulla onkin ilo ilmoittaa, että nyt alkaa sitten tämä kasinokortin veto ja siellä sitä vasta rahaa tulee. Jos vertaat sormia, niin niin kun vertaa näitä töpöjä, niin ei näillä ole paljon samaa ole. Hei pojat, se nähdään kohta. No niin, valmiina. Aika alkaa nyt. Olet paljon vähän nopeampi. No niin, ja sitten tuota tähän keskeen nämä. Tulepas tähän. Näin. Nyt alkaa sitten finaali. Virheen. Ensi viikolla en lupa enää kuin 8. Okei. Siis 4 tonnia 9. Nyt mä oon... Tällä viikolla mä olen näköjään ihan älyttömällä päällä, enkö ole? Ilmeisesti näin. Oho. Johtuu yleisesti, kun hymyilee mulle niin ivallisesti tuo. Okei. Okay.
ja lähtee nyt. Vanha skeittaa. Tietenkin, jos kilpailija saa 10, mun sinun pitää saada mitä? Ei. Onko se näin hyvä? Ei. Mitenkä tää on mahdollistakaan? Mitenkä tää on mahdollistakaan? Sait 7 ja... Herran. No 7 sinne oli alunperinkin. Hyvä Minna. 6. Ei se ollut? Ai niin. Minna on 7. Ai. Mutta sulla oli välillä se. Niin oli. Ennen kuin särit punaisen. Hyvä. Ja käyntiin. Ahneuksessa niin. Nyt. Aivan oikea ahneuksessa. Sitä pitää yrittääkin. Ylös vaan. Just noin. Mene. Hyvin menee. Ei. Nyt on vielä hyvä. Mitä? Vielä. Nyt ei punaista. 8. Come on, ammunta. Ja tämä on niin hermoja repivä hommaa, että tähän pitää keskittyä niin mahdottomasti. Tässä ei voi paljon edes rupatella, vaan käymme suoraan asiaan. Käykö niin? Onko sinä eka ampuja? Ei ole ilmoitettu järjestys. Itsemään... Se on hyvä keskitaso. No, se on. Joo, Akun mielestä se on vaan kato keskitasoa. Mitä sun mielestä on? Onko se huippu vai häntätasoa? Sepä kohta sen. Yhtä vähemmän. Voi tavatonta sentään. No, se on nyt on kun sun... Nyt se on mulla näytettävä. Joo. Että tämä homma toimii. Niin, jos meidän työt voittaisiin. No nyt on Taijalla kaikki. Tämä niin kuin alenee. Kuka johtaa? Niin, Pertti johtaa 7. Oho. Kyllä on taso mennyt alaa. Onpa. Napaa 10. Täyskyy. Mitä? Nyt kun ei siinä ole kellään mitään sanomista. Ei oo. Nyt tehdään kuule semmonen, sinä voitit. 7. Siis mun pitää ampua 19. Aika paljon lupasit. Aika paljon, voi harmi. Oho, 9. Ja nyt kun alkaa tämä hyppynaru, niin nyt ei paljon rupatella. Ei ole aikaa rupatella. Tämä on niin rankkaa homma, että jaksa paljon puhua. Valmiina. Aika alkaa nyt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 6. Kuusi. Ehkä olisi ollut syytä jättää kengät pois. Kengät pois. 6-9 on tilanne. Ja mitenkä sinne sitten käypi? Valmiina. Käyntiin. Nyt. 7, 8, 9, 9. 10, 11, 10, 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